nimi on Karoliina Hartiala ja mä toimin YIT:n kaupunkikehityksessä kaavakehityspäällikkönä. Kaupunkikehityksessä kehitetään isoja hankekokonaisuuksia, eli merkittävissä julkisen liikenteen solmukohdissa mielellään tutkitaan vaihtoehtoja ja sitten esikaupunkialueilla puhutaan lähiökehittämisestä, niin tämän tyyppisiä hankkeita. Lähiöiden tulevaisuus 2020, niin tuleva vuosikymmen tulee olemaan merkitsevä lähiöiden kannalta ratkaiseva suorastaan. Et pitkään on puhuttu siitä, että lähiöitä pitäisi kehittää. Taloyhtiöt ovat korjaustarpeessa ja nyt viimeistenkin taloyhtiöiden olisi ryhdyttävä näihin korjauksiin. Mutta sitten toisaalta on myös viitteitä siitä, että ihan kaikki taloyhtiöt ei välttämättä saa lainaa näihin korjauksiin, jos näyttää siltä, että alueen arvo ei ole riittävä pankkien mielestä. Niin tästäkin näkökulmasta olisi tosi tärkeää, että lähiöitä kehitetään ja niiden arvoa kehitetään ja ylläpidetään. Kehitys tarkoittaa sekä taloyhtiöiden korjauksia, eli julkisivuremontteja, putkiremontteja ja muita korjauksia, sekä sitten täydennysrakentamista, lisää asumista, palveluiden kehittämistä ja oikeastaan myös palveluiden ylläpitämistä, sillä lähiöissähän on asukasmäärä laskenut siitä, mitä se alun perin oli, ja on vaikeuksia ylläpitää sitä palvelutasoa, mihin asukkaat ovat tottuneet. Lähiöiden haasteet on siinä, että saadaanko hankkeita liikkeelle. Pitkään on puhuttu siitä, että pitäisi kehittää ja nyt on se aika, että kehityshankkeita on saatava liikkeelle, kohta se juna menee ohi. Eli kun tehdään isoja remontteja taloihin, niin samalla voidaan parantaa energiatehokkuutta, parantaa vesikalusteiden tehokkuutta ja monia muita kestäviä ratkaisuja tehdä näihin olemassa oleviin kiinteistöihin. Lisäksi täydennysrakentamisen avulla voidaan tiivistää maankäyttöä. Lähiöt sijaitsee usein hyvien joukkoliikenneyhteyksien äärellä, niin mahdollistaa kestävän liikkumistavan sitten useammille. Suomalaisissa lähiöissä on todella paljon potentiaalia. Lähiöt sijaitsevat hyvien joukkoliikenneyhteyksien varrella ja sitten toisaalta luonnon ääressä, mikä on sellainen asia, mitä suomalaiset asumisessa arvostavat. Useimmissa lähiöissä kuitenkin on palvelukeskus, josta lähipalvelut on saatavilla. Eli nyt panostamalla lähiöihin nyt voidaan varmistaa, että edelleen tulevaisuudessa tällaisia alueita on ja yhä useammat voivat niissä asua. Suomalaiset kaupungit kasvavat ja lisää asukkaita muuttaa kaupunkeihin. Ja iso kysymys on kestävän kehityksen kannalta, että mihin nämä uudet asukkaat muuttavat. Uusien asuinalueiden rakentaminen on kustannuksiltaan hyvin hintavaa ja toisaalta ekologisesti on iso hintalappu. Eli hiilijalanjälki on suuri, kun rakennetaan kokonaan uusia alueita. Meillä on olemassa olevia alueita, joita tiivistämällä voidaan pienentää sekä kustannuksia että hiilijalanjälkeä. Ja tämä on valtava potentiaali, mikä meidän lähiöissä on.